Tää on Tää... kännissä. Kuka meitä ampuu? Tuolta ylhäältä. Nyt hyi niitä on paljon. Niin joo. Täällä on pyssy sullekin. Tää juoksee tosi hitaasti. Mitä hittoa ne käy päälle ihan kunnolla? Ui. Mä sain Striker tapettua. AR. Miten tää on tämmönen huppeliveikko? Nää on ihan Hei, huppelit. toisestakin suunnasta tulee. Mun pyssy jäi. Tää on paha. Tää on Tää on iso. paha poika. Tää heiluu ku heinämies siinä. Mitä vitsi? Kuolen Tää on nyt jo. ihan kännissä. Kuolen nyt jo. Ui! Onks toi oikee pelaaja? En mä tiedä. On? Tää on ainakin ihan kännissä. Oi! Ei jumalauta. Mulla on panokset. Mulla ei oo panoksia. Mä menen katolle. Moro. Hei, multa loppu panokset. Mulla on sieltit pois. Ne tuli tänne vittu ulos siitä. Juokse känniukko. Panoksia. Apua! Ne jahtaa se kusinen panoslaatikko. Känniukko. Hui, se känniukko on täällä. Apua. Apua. Anna mulle, sulla oli taas sieltiä. Se tulee. Taasko se tulee tänne? Kuoli. Hyvä. Seuraava. Minussa on joku kamera nyt, kun mä yritän vetää tota. Minne se meni se mun medari? Tää on ihan kännissä. Kuolee. Monta... Kuka näitä heittelee? En mä tiedä, mä lensin tänne jonnekin. Saiks sä sen Ai tapettua? saatana! Känniukko Nyt loppu, kuolee. se pikaksaa mua! En mä halua mitään oikeita pelaajia vastaan, jos emme pärjätä poteille, kun mä sulkeudun tänne Mikä huoneeseen. tää on? Mulla on nyt joku timanttikaulas. Ja mitä tässä lukee? Ei kun täällä on joku aarre, kun mulla on tää kaulas. Minne päin mun pitää mennä? Mä vedin jotain sieniä ja mä oon ihan sekasin vielä enemmän täällä. Herran aika, missä se on? Nää on ihan jotain... Tiedätkö, semmosia veikkoja. Joo, nää on aika villeitä täällä. Tää kävelee ku 6 promillen kännissä. Niin. Myrskykin tulee. Mulla olisi täällä joku vauhtikortti, kunhan mä nyt löytäisin sen jostain. Myrsky tulee, ei mene hitä. Miten täältä pääsee nyt ulos? No mä lähdin juokseen. Vittu vikasuunta. Tää on ihan kännissä. Tässä voi juosta samalla kun vetää sieltiä. Okei. Ei ole sieltiä. Ainoa, että mä hukkasin mun haulikon. Tää on ihan pihalla tää koko tyyppi. Tai sit se ole... Ui kun tää menee lujaa. Kato kun mä meen. Kato. Mä oon ihan seipäässä. Ampuuks joku meitä? Me kuollaan ihan saletisti sikoille vastustajille. Niin, kuollaan. Kato. Mä vedän käteen ja kävelee samalla. Aika kätevää. Eikö? Osuit naulan kantaa. Ku plingi. Mikä toi on toi alue tossa? En mä tiedä. Voiko sitä suida? Ristiaskel. Hyppy, hyppy, hyppy. Ai hitto, tää teki kuuluisan nilkan ojennuksen. Tää on ihan seipäästä. Mikä alue tää tämmönen on? En mä tiedä, mennään tonne ylös kattelee. Hui, se myrsky tulee taas, ei mennäkään. Juokse, juokse. Juokse, juokse, kuinka pitkälle se myrsky tulee? Ottaaks tästä damakea, jos jää sen junan alle? No varmaan ei jäähän nyt kokeilee mitään suicidea. Koitetaan edes selviytyä täällä. Mä en osaa pelata tätä peliä enää.
Tää on aivan seipässä tää. Siinä moperilla. Kato kyytiin. En tuukkaa. No niin, lähetääs vetelee. Minä on targettinakin nyt näköjään. Mahtavaa. Osaatko sä ajaa, vaikka sä oot 6 promillen kännissä? Ei. Ui, mikä tää taulu Mikä toi on? Ei. Täällä on joku juttu meillä. Ainakin mulla näkyy. Taulu. Oho. Mikä taulu? No semmonen... Sä otit siitä jo. Mitä? Täällä on tupakka-automaatti. Onko? On. Kato joo, mitäs vedetään? Ei vedetä enää mitään, kun tää juoksee. Kato. Kato. Tää. Miksi sä meet tolleen? Kato, mä oon jo vähän selvinnyt. Ei oo tunnu enää niin pahalta. Jännisimulaattori. Tää on jotenkin tosi raskas tää biisi, minkä sä laitoit. Voit sä vaihtaa kanavaa? Joo, ammutaan. Tossa oli joku Kiinan kuusi nyt edessä. Vaihtuuks tää biisi? Ei. Koko No aika nyt. sama. No nyt on täälläkin ammutaan. Siinä on tyyppi. Taivus siihen. Pitäisikö mä hyppään pois? Ui! Nyt tarvii kuule. Kuoli. Meitä ammutaan tuolta. Joo. Tää on varmaan joku pottiukkojen valta. Oi oi. Oi oi. Törmättiin. Tossa on sieltiä. Mä ostin sulle. Kiitos. Haluatko sä tosta tommosen pyssyn? En mä. Väistä vähän. En mä pysty. Ai niin, tässä voi kävellä kun vetää näitä. Onks näitä nyt ihan loputon määrä? Ei kun se katos johonkin. Ui, myrsky tulee. Myrsky tulee vieläkin. Hei talo! Talo! Talo ihminen! Joo. Kuoli. Kuoli. Tossa. En mä tarvi, ei muuhun sattunut. Mikä toi on? Iron. Jännästä hyppäs, näiksä? No juu, tää. Mikä toi on? Ei kai niitä potteja enää oo. Tää menee kuin jossain PS. Ei se on. Ai. Saat sä kontattua tänne? Pysähy. Varo sit tuolla on tommonen leijuva saari taas. Joo, tarviks sä sitä medaria? Mä tarvin kaikkea. Tossa on toi. Ja tossa on... Tossa on toi. Vittu! Ei ollutkaan. Oltiin Tokia. Näytti ihan, mutta ei ollut. Tää on nyt muuttunut tosi paljon nämä kaikki mekaniikat tässä. Liftata. Miten? Tuolta se tulee nyt. Se on vihollisia. Pääseekö tästä kyytiin? Mä oon kyydissä. Mä oon kyydissä, täällä on knokissa. Mä kuolin. Mä kuolin. Pysy paikallas. Mä oon paikallani. Tuli ihan Ei semmonen... nyt tässä taas liiku, täällä liiku. Häkätäänkö tää sesti? Kamala kun tää ottaa. Ballistic shield.
Mikä tää on? En mä tiedä. Kamala kun alkaa heiluu. sattua päähän kun tää liikkuu. Nyt mun pyssy lähti. Vittu mun hyvä pyssy tipahti nyt kyydistä. Ollaanko me nyt jossain juna-asemalla? Kamala! Mä olin tuossa päällä ja... Niin. Älä mene nyt kun me ollaan täällä. Ammutaan tota. Tipahitsa kyydissä. Joo, mä hyppäsin takas kyytiin, mä finissasin sen. Tuolla menee yksi. Mä vedän sieldiä tässä. Missä? Se tuolla. Mun loppuu panokset kaikista mun pyssyistä. Muuta loppuu sielti. Ai vittu, nää lähti taas kaikki pyssyt. Hei! Askelia! Tyyppi! Tuliko se meidän junaa? Se on meidän junassa! Niin on tuolla lähti menee. Se kamu on tossa! Mulla ei mene täällä hirveän hyvin. Ja vittu nää pyssyt aina katoaa. Mun pitää vaihella, kun mulla ei oo panoksia. Tää istuu ku kyykky paskalla. Täällä on jossain joku sesti. Tää meni tossa. Ui, ihan kuin joku ampuisi. Tosi pelottavaa. Tää on joku nailu. VR toimittaa. Kyllä tää on se ihan uusi toimija, kuka täällä nyt toimittaa. Onko? Oo. Kamalaa kun tää ei näe. Tuolla menee Ui, tuolla tyyppi. tulee tyyppi, tulee meidän junaan. Auto! Mä oon nokissa, niitä on 2. Tiedätkö mitä on auttaminen?